rehearse. Word. Se oli käsky. Oltiin tuossa viime viikolla reenaamassa ja tuli valitus tuolta. Itse asiassa oli tällä viikolla. Tuli valitus tuolta naapuritalosta ja tämä biisi me omistetaan tuolle Välimaan rouvalle. Ei mennä Ranskan maalle niin kuin se toivoi, mutta mennään Saksaan kuitenkin. Ole Juho, eikä anteeksi Mikko, ole hyvä.